Ei ole tapana jaella ilmaisia vinkkejä, mutta menkööt nyt. Jos olet vielä arravikainen ja se asia vaivaa sua, niin uskon, että tällä vinkillä saat asian kuntoon. Jos ei sulla sitten ole jotakin fyysistä vikaa sinne kielessä. Mutta tällä sanalla kieli löytää sen oikean asennon ja se menee sinne lihasmuistiin, kun muistaa harjoitella. Niin sana portti, mutta R:n sijasta D. Eli portti, portti. Sitä kun sanoo nopeasti ja toistaa usein, niin pikkuhiljaa se R sieltä tulee. Että näin minä, näin 30-vuotiaana opettelin omatoimisesti R:n, kun mistään lapsuuden hölynpölyistä ei ollut mitään hyötyä. Mutta siis tämän pongasin Suomi 24 ja oli muuten toimiva vinkki, että ei muuta kuin lykkyä tykö, jos meinaatte kokeilla.